Sitä Porin Maritsa ja sinun porukka, saatana ja kosselaiset. Muistakaa, te olette sopimattomia mulle. Ymmärsittekö? Te olette sopimattomia mulle, saatanan elukat. Saatanan arvonlaskijat ja lihan ja veren rikkojat. Saatana. Te Suomessa mustalaiset. Tiedättekö te mitä te olette? Perkele samettimekko päällä pilurynkyttäjät. Sä kyrkää jyskytät sun pilluu. Sitä sä oot Suomi mustalainen. Suurin osa teistä mustalaisnaisista te olette maailman pahimpia huoria, mitä maa päällä kantaa. Te olette munan runkuttajia, viturreikää, satanan rumaat huoran elukat, mitä te olette. Pirun kanssa, pirun henkivallassa nussitte miehille kyrpää vittuun, ne ymmärsittekö? Heittäkää helvettiin ne mekot. Kukaan ei tykkää katsoa teidän valtion kustantamiin mekkoja, kun siellä on huoranen viturreikä siellä mekon alla. Saasta vitut, mitä te olette. Perkeleen pornohullut, saatanan satanisti vaihokkaat, mitä te olette huorat. Leikitte mannee samettimekolla. Ettehän te mitään mustalaisia ole. Perkele, kun teillä kellään saatanan käytöstapoja, elukat, mitä te ootte, vitun vaihokkaat. Te ootte sopimattomia mulle, kiertäkää perkele minut kaukaa, muistakaa vaihokkaat.